Siksi ei kannata jäädä sinne nojatuolin istumaan ja odottamaan, että mistä se profetian lahja ilmestyy, vaan palvella Herraa nöyrästi ja tyytyä siihen, mitä on. Olla valmis myös arvostelulle, sillä profetoista saakoot 2 tai 3 puhua ja muut arvostelkot, eli profetia arvioidaan aina. Se ei tarkoita sellaista nyrkillä päähän, jos menee vähänkin pieleen, vaan sitä, että joskus on syytä arvioida, onko se Jumalasta. Mutta vielä yksi asia. Vielä yksi asia ja toinenkin, nimittäin se, että toi äskeinen kannanotto Tapani Suonnolta oli mun mielestä hiukkasen erikoinen, nimittäin profetiallahan voidaan tarkoittaa käytännössä 2 hyvinkin erilaista asiaa. Eli mun mielestä on ihan mahdollista Raamattu fundamentalistin tulkita Raamattua niin, että profetia tarkoittaa siis ihan tämmöistä niin kuin semmoista, että ihminen omalla ymmärryksellään, niin kuin Raamattuun perustuvalla ymmärryksellään kehottaa toisia ihmisiä ja vaikka nuhtelee tai rohkaisee tai muuta, siis tekee sellaista, mitä suuri osa vanhan testamentin profeettojenkin työstä oli. Eli jotain, joka nyt ei kuitenkaan ole niin kuin mitään yliluonnollisen ilmoituksen välittämistä. Niin jos tulkitaan näin se asia, niin toi Tapanin äskeinen lausunto on ihan terve. Eli jos ei väitetä, että profetia on mikään yliluonnollinen juttu, jos ajatellaan, että se on ihan niin kuin tavallista semmoista, mä en tiedä, mikä se voisi olla niin kuin nykyajan terminä sitten hyvä, siis ihan tämmöistä niin kuin yleistä, että siis semmoista, mitä seurakunnassa puhutaan, mikä ei ole varsinaisesti ehkä niin kuin Raamatun opetusta, jos olette katsoneet jotain hyviä, normaaleja, kristittyjä saarnoja, esimerkiksi Espoon kotikirkon saarnoja, mitä oikeasti kannattaisi katsoa, ne on tosi hyviä ja tosi normaaleja, niin se on niin kuin hyvin tavallaan niin kuin ankaralla rutiinilla sitä, että ne aina perustuu niin kuin Raamattuun, että tietyt kohdat Raamatusta käydään läpi ja seuraavan viikon saarnassa jatketaan siitä, mihin jäätiin ja näin edetään niin kuin Raamattua läpi. Niin tavallaan se ei ole profetointia, vaan se on niin kuin Raamatun opetusta, niin voisi ajatella, että profetointi on sitten seurakunnassa semmoista niin kuin vähän niin kuin yleisempää jutustelua tavallaan, mitä sieltä lavalta saatetaan tehdä sillä lailla, että puhuja ei väitä itse, että siinä olisi mitään yliluonnollista millään tapaa. Niin kyllä, semmoisessa voi olla virheitä sun muuta, mutta sitä ei saa sanoa Jumalan ilmoitukseksi. Niin siinähän tosiaan niin kuin, puhuu kuitenkin tuossa ennen tätä klippiä, että on kaikenlaista ihmeellistä yliluonnollista ilmoitusta ihmiset saaneet ja kehotusta toimia näin ja näin ja välittää semmoisia ja tämmöisiä sanoja. Eli hän ilmeisesti tässä videolla kuitenkin puhuu siitä sellaisesta niin sanotusta helluntalaiskarismaattisesta profetian käsitteestä, eli siitä, että ihminen saa jotain yliluonnollista ilmoitusta Jumalalta ja yliluonnollisesti saamansa ilmoituksen välittää eteenpäin. Ja hän sanoo siitä siis näin. Eli profetia arvioidaan aina. Se ei tarkoita sellaista nyrkillä päähän, jos menee vähänkin pieleen, vaan sitä, että joskus on syytä arvioida. Ei niin, että nyrkillä päähän, jos menee vähänkin pieleen, vaan niin, että ihminen nyrkillä lyömättömänä erotetaan seurakunnasta ja hänelle annetaan porttikielto sinne seurakunnan tilaisuuksiin, jos menee vähänkin väärin. Siis jos menee kerran sen niin sanotun profeetan koko elämän aikana edes murusen verran väärin, niin silloin kerrotaan koko yhteisölle, että tämä ihminen oli väärä profeetta, annetaan hänelle porttikielto seurakuntaan ja mahdollisesti jos on joku jäsenrekisteri, niin poistetaan sieltä sitten hänen nimensä. Ja ehkä jos seurakunnalla on vaikka nettisivut, niin sinne voidaan julkinen varoitus laittaa, että etunimi, sukunimi ei enää kuulu seurakuntaamme, sillä hän on väärä profeetta. Älkää pelätkö, seuratko, totelko tai ottako vakavasti koko ihmistä. Sillä tavalla tämmöinen karismaattisissa piireissä profetia-sanalla ymmärretty ilmiö tulee koetella. Eli sillä lailla, että se on kerrasta poikki. Yksi virhe elinaikana, niin olet sitten väärä profeetta. Ja mua hämmentää se, että mä jotenkin pidin tota one-way-missionia jotenkin vähemmän karismaattisena kuin helluntailaisuutta, mutta sitten kun joku tuolla mun videoiden kommenttikentässä näytti mulle tämmöisen saarnan, niin katoin siitä osan, eli pahoittelut, jos nyt ymmärsin
tapani jotenkin väärin. Silloin, jos näin on käynyt, niin poistan tämän videon ja pahoittelen julkisesti ja myönnän tehneeni virheen. En siis ylilyöntiä, vaan virheen. Ja niin edespäin, mutta jos joku pystyy tosiaan osoittamaan mut vääräksi, niin jättäköön kommenttia tämän mun videon alla. Minun videollanihan siis voi jättää kommenttia, toisin kuin One Wayn videoilla, joissa on kommentointi laitettu pois päältä. Se on ratkaisu, jota en pysty ikinä ymmärtämään enkä hyväksymään. En edes silloin, kun sen tekee minun arvostamani seurakunta, kuten vaikka Espoon kotikirkko, niin pidän aina vähän suoraan sanottuna umpimielisenä, oli sitten arvostamani ihminen tai ei, niin pidän umpimielisenä, jos joku laittaa YouTuben kommentoinnin pois päältä, ja jossain määrin aina se on ongelma. Varsinkin tämmöisissä hengellisissä asioissa, niin pitäisi olla aina mahdollisuus jättää kommenttia, oli sitten samaa tai eri mieltä, niin pidän sitä semmoisena ei-hyväksyttävänä, negatiivisena ilmiönä. Mutta joo, semmosia sitten. Ja jos tosiaan ymmärsin Tapanin oikein, eli että hän hyväksyy tässä videolla väärin profetoimisen, niin mun mielestä tämä on hetki hetkeltä aina vaan hälyttävämpää, mitä näissä tulee vastaan, kun karismaattisten videoita katselee. Niin kun tulee oikeasti semmoinen olo, että pitäisikö lähteä johonkin, jos nyt koronarajoituksesta päästään ja konfa järjestetään, eli helluntalaisten tämä juhannuskonferenssi, niin pitäisikö mun lähteä sinne ihan vaan niin kuin evankelioimaan näitä ihmisiä? Että jos niin kuin laidasta laitetaan seurakunnat nykyään noita ihme hihulituubaa vaan, niin onko niistä ihmisistä kukaan edes koskaan saanut kuulla, että vanhan testamentin Jumala on syntynyt 2000 vuotta sitten ihmisen ruumiiseen, elänyt täydellisen elämän, kuollut uhrina, viattomana uhrina ristillä meidän puolestamme, noussut kolmantena päivänä haudasta ja myöhemmin astunut takaisin taivaaseen, jossa hän on sitten alkanut kuninkaana hallita ja hallitsee vielä meidän aikanamme ja tulee myöhemmin sitten tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Onkohan tämmöinen puheenaihe täysin vieras oikeasti yllättävänkin monelle ihmiselle, jotka pitää itseänsä kristittynä? Että ainakin jos katsoo jotain noita oikein niin kuin tommosia, no voi nyt olla, että sen evankeliumi varmaan kuulee noissa One Wayn jutuissa, mutta sitten kun katsoo vaikka tuota City-seurakuntaa tai Salon helluntai-seurakuntaa tai mitä näitä nyt on tässä mun kanavalla puitu, niin, tai vaikka Healing Roomsia, siellä nyt ei ainakaan kuule, niin kuinka monta semmoista puljua oikeasti on, missä evankeliumi voi jäädä niin kuin ihmiseltä kuulematta sen takia, että se hukkuu kaiken hihuloinnin alle. Ja niin kuin oma näkemykseni tähän on myös henkilökohtaisesti se, että minä kävin joitain vuosia helluntai-seurakunnassa ennen kuin käännyin kristityksi. Luulin olevani silloin kristitty, mutta en kyllä uskonut mitään kristinuskon perusteita, enkä tunnustanut Jeesusta lihaan tulleeksi Jumalaksi. Eikä se mikään ongelma ollut koskaan, että kasteilee vaan ja sinne sitten vaan katsomaan kuin muut hihuloi, että ei koskaan pysähdytty miettimään mitä opillisia asioita, että hihuloitiin ja siellä sitten sai hymyssä suinolla helvettiin matkalla niin sanotusti. Eli kyllä helluntalaisena ollessani en ole ollut kristitty ja en enää ihmettele, että miten se on mahdollista nyt, kun vuosia myöhemmin seuraan, että millaista shaissea nämä karismaattiset sisällöt näissä sitten saarnoissa ja muissa on, niin eipä sitä sitten ihminen voi siellä varmaan kovin terveeksi kristityksi rakentua, kun ei ole sitten ketään, joka mitään normaalia kristillistä opetusta niille lammasparoille välittäisi. Eli pidetään tosiaan vielä korvan takana tosiaan se idea, että voisi oikeasti lähteä sinne helluntalaisten juhannuskonferenssiin ihan vaan kertomaan kristinuskon alkeita ja perusteita niille ihmisille, jotka ei omilta susilta, ei kun siis pastoreiltaan saa sitä välttämättä kuulla.